Tervetuloa Tyyneen. Oulun treenikierrosvideosta tuli hyvää palautetta, niin ajateltiin, että tehdään nyt sitten täältäkin video. Mä oon jo 2 treenikierrosta pelannut eilen ja toissa päivän, niin alkaa olla pelikirja aika selvä. Ei tarvitse sitä lähteä sen kummemmin ihmettelemään. Kuvataan nyt vähän treeniheittoja ainakin. Ykkönen on tämmönen aika simppeli. Pitäisi olla joka kerta birdie. Onks tää nyt 70 metriä perushyssä? Aika matala oli, mut kyllä se sille tolleenkin menee. Tarkoitus olisi pikkusen korkeampana pelata. Ainoa mitä tässä oikeastaan pitää varoa on se, että ei mene vasemmalle, kun siellä on tuo autti. Niin siitä tulee paha mieli. No, joku tommonen tonne vaan ja sitten putti sisään. Tässä väylässä on niinku epäonnistunut, avaus on kauempana kuin 5 metriä. Ellei sitten ihan jäätävä tuuli, mutta helppo, todella helppo aloitusväylä on kyllä tää. Kakkonen on sitten ihan eri luonteinen väylä kuin tuo eka. Varmaan radan vaikein väylä. 220 metriä, par 4. Eka tommonen suht simppeli avausheitto driverilla. Ja sitten tommonen tiukka tunneli tonne korille vähän ylämäkeen. Tähän väyläystää paari, niin ei oo edes hirveen pettynyt. Vähän tuulee jostain suunnasta. Täältä vähän vastaan olla. Jommalla kummalla riveillä varmaan. Mulla on niinku 2 tällaista. Näissä molemmat liinukset. Tää on vähän yli, vaikka ei mitään pinkkiä. Sitten tää on hakattu vähän enemmän. Nyt kun tuulee vastaan, niin pitää varmaan tällä pinkillä heittää. Sekin käänsi vähän ehkä liikaa yli, mutta tule. No, se on ihan ok paikassa. Tää oli nyt ihan hyvä avaus, että tässä vaan tärkeä tässä avauksessa on, ettei mene tuonne vasemmalle puihin, kun sieltä on aika ikävä jatkaa. Mutta silleen optimiheitto, niin olisi oikeasti niin ehkä jossain tässä. Tästä pystyy heittämään suoraan korille, tässä missä mä oon nyt. Niin joutuu vähän kikkailemaan ja tekee tosta aukusta vähän pienemmän. Tasan 100 metriä korille tästä. Ei aivan, ja nyt ollaan ongelmissa. Tässä on tää väylä juttu, että toikin olisi ollut metri oikealla, niin olisi ollut birdie-putti. Mut nyt niin joutuu taistelemaan, että saa paari. Tää on tosiaan meni käytännössä huonompaan mahdolliseen suuntaan toi osuma. Tästä ei ole käytännössä enää mitään mahdollisuutta ottaa edes paaria. Niin paljon tapuuta edes. Se oli melkein hyvä, mutta johonkin tökkäs. Kolmonen on tämmönen Foreflexi. Me pelaan Justisella. Alamäkeä satkun. Mitäs mä tästä sanoisin? Mä oikein tiiä. Pitää vaan heittää sopivaan kulmaan tonne alaspäin ja sitten et lopuksi feidaa tuohon korille. Kori on tosiaan tommosen kiven murikan päälle, että putissa voi tulla harmaita hiuksia, jos siinä epäonnistuu. Korkea lähti. Sitten vaan toivotaan. No, ei käynyt hyvin. Paljon matalempi täytyisi olla kyllä. Miten se lähtee tolle? Varmaan tuulee jotenkin oudosti. Tää on semmoiselle etäisyydelle, että kisakierroksella niin ei kannattaisi tästä yrittää vaan pistää tuohon kiveen juureen, mutta yritetään nyt. Ehkä kannattaisi kisassakin sitten yrittää, kun kerta menee.
vitonen monsteriväylä. Tässä pitää olla fiksu, varsinkin jatkoheittojen kanssa, ettei tuu tyhmyyksiä. Se oli todella huono. Tässä just näkee, että kuin kriittinen tämä avausheitto on, että tämä on tässä. Tämä eka tässä jatkoheitto olisi vaan tohon noin. Että siinä ei ihan hirveästi edetä. Se on tosi tärkeää, että sen saa tähän. Mikä tämä nyt on pururadalle, mikä lie. Tähän mä olen sen päätöksen, että joku voisi lähteä jollain väyläraiverilla hakemaan, mutta mä pistän vaan midarin tonne, että minimoidaan riskit. Tämä avaus on suunnilleen pikkusen pidemmällä, nyt joutuu ottaa ylämäkeen vauhtimiseen. Ei helpota asiaa. Oh. Nyt menee vasemmalla mettä. Vaikka tääkään ei ole hirveän pahasti metän puolella, mutta birdiä tästä ei enää tehdä, kun on melkein 120 korille. Että se olisi sitten ihan eri asia, jos olisi vaikka 5 metriä pidemmällä tuolla, niin sitten oltaisiin pulassa. Tosta pitäisi olla helppo paari. Tää on vähän samantyyppinen kuin se kakkosväylä, että jos paari ottaa, niin voi ihan tyytyväinen olla. Helppo paari tuntuu aika kivalta. Se on ikävä, jos näille joutuu taistelemaan. Kutonen. Tässä periaatteessa on niinku 3 linjaa korille, mutta mä näen kaikista järkevän tuolta vasemmalta semmosen rysty antsa. Toi keskellä ja oikealla niin on aika paljon tommoista oksaa, niin ne tuntuu vähän semmoiset tuuripeleiltä. Oi hyvänen aika. Se kriplokkas ihan järkyttävästi. Tässä kävi tosiaan aika hirveä tuuri, että jos se olisi sunnut puuhun, niin jos mennyt tonne jonnekin mäen alas, mutta nyt ollaan tässä. Noin. Väylä 7. Suht helppo par 4 on vaan 164 metriä. Ei oikeastaan muuta kuin, että pitää pysyä väylällä ja edetä tarpeeksi pitkälle. Mä en tämmöisellä alivakaalla gladiaattorilla. Se käänsi kyllä liikaa. Mutta oikea puoli on parempi puoli. Siellä on ihan ok olla. Tosiaan vaikka suht epäonnistunut heitto, niin ei ihan hirveästi hommia tässä pitäisi olla. Et 60 metriä foreneppi. Oi joi, kun on leveä. No joo. Se on siellä. Sydänväylä rehellisesti, niin mun mielestä todella huono väylä. Tästä en kyllä voi pisteitä kyllä antaa. En oikein ymmärrä, että mikä tässä on niinku järki. Korista 3 metriä lyhyempänä, niin oot hazardissa. 3 metriä pidemmällä oot hazardissa. Tää on vähän tämmönen, että sit pitää vaan selviytyä. Ja itse viime vuonna tajusin, että granaatti on tää hyvä peli. Koska sitä heittää vaikka rystyheitä, jos lähtee liitämään, niin sit oot joku 20 metriä pitkänä hazardissa. Sitten oot aika pulassa. Niin. Mä heitän tällä granaatilla. Tää on aika just sopiva mittainen tälle mun granaatille. Kun mä heitän täysin, niin se on niinku täydellisen mittainen.
Nyt vähän tuulee, että saa nähdä miten tässä käy. Meidän se lähtee pitkäksi, mutta se jäi ihan jäi saareen tuonne takareunaan. Pomppas tosta reuna yli. Tää on vähän tämmönen, että tässä käy kaiken näköisiä kommelluksia. Se on ehkä se syy, miksi mä en tästä oikein tykkää. Kaksi kaveria, jotka heittää tismalleen. Käytännössä tismalleen samaa heiton, niin voi olla joku kolme heiton ero. Että käy vähän huono tuuri tai jotain ihmeellistä tapahtuu. Niin ei ole mikään mun lemppari. Hups. Mut tässä on kans tää, että heittää tänne takareunaan. Ja tää tosiaan hazardi on, niin se ottais metriä sisään. Tästä jos puppaa ohite, niin menee hazardiin. Jos mä olisin tässä kisassa, niin mä todennäköisesti laittaisin vaan alle ja ottaisin paari. Se nyt sattui jäämään. Mut tässä on vuosien varrella nähnyt aika erikoisia suorituksia. Tästä laittu vaikka tonne hazardiin. Ja sitten otettu vaikka joku triplabogi. Pitää olla fiksu. Ysi. Tääkin on vähän erikoinen. Korjaa tuolla aika paljon oikealla ja siinä on tuonne koivu rivi eessä. Ja tää pitää vaan käytännössä tuurin laittaa niistä koivuista läpi. Niin jos ne kaikki kiertää, niin sitten on todennäköisesti tuolla taka-autissa. Et se pitää tosta jostain välistä saada skippaamaan. Jos skippaa. Yleensä ottaa aika kovat skipit, nyt ei hirveästi. Jäi joku 8-9 metriä. Tuuli tuulee tuolta vastaan, niin se ei oikein anna sen mennä. Ja tämähän on erikoinen. Tuo on aika outo tuulen suunta. En muista, että ikinä olisi tälleen tullut. Haastattelussa Tomi Tikku, millä fiiliksellä viikonlopun kisa? Hei joo, kiitos kysymästä. No jos mä etuisin saan pelattua tai ekat 5 väylää saan pelattua hyvin, niin sitten on niinku hyvä. Mulla on jo 5 pöre putkeen nyt. Oho, on aika kova. Aika hyvin sanottu, mä oon kuullut toi jossain. Miten sä pelaat? Pelaat sä tuloskessiin? En. Neppailen vähän. Mä oon täällä pari päivää reenannut, aika selkeät. Jep, sä käyt Silverin kanssa eilen kanssa? Joo, ja tossa päivä myös. Oot, se kysyi Silveri, ei mua. Eli Silveri, se on parempi kuin. No, Silveri kysyi itse mua. Ai joo, okei. Okay. Pelataan joskus reenikin. Jep, pelataan. Semi. Semi. Viikonloppuja se nähdä. Juu, Semi, moro. Aika kova avaus oli tähän, aika täydellinen. Ei enää hirveästi töitä ottais. Tommonen vaan ja 3 metrin putti. Taka-autti. Kävi semmonen mä, että mä hukkasin pioneerin tuohon edelliseen väylle. Etittiin varmaan joku yli 20 minuuttia. Ikävä homma, pitää kierroksen jälkeen käy kentällä testailemassa, että löytyisi joku korvike. 12 on tämmönen aika perus hysse. Oikealla autti aika lähellä ja takana myös, että pitää sen kanssa olla tarkkana. Se oli aika täydellinen.
Kävi aika hyvä mäihä. Lenni oli kuulemma löytänyt tämän kemppainen. Kiitoksia Lennille tästä. Tuo on erittäin tärkeä. Mulla on näitä hyvin paljon näitä samoja, mutta ne on ihan uusia. Tää on silleen just sopivasti kulutettu. Niin mulla ei tommosta ihan samanlaista olisi ollut. Sitten 14, 105 metriä tuntuu paljon pidemmältä. Varsinkin nyt vastatuuli. Tämmönen vähän outo hazardisysteemi ennen koria. Mä yritän se aika korkein pelata tonne ja sitten niinku tippuisi aika suoraan alas. Nyt tuulee kyllä tosi kova. Kohta pitää ruveta ukkostumaan, niin on vähän enteilee sellaista. Joo, vähän hipas puuoksia, mutta ihan ok. Noin vaan. Tässä olisi kyllä tyytyväinen, jos tommosen birdin saisi tehtyä. Tässä aika harvoin noin helpolla pääsee. Aika hyvää hukiin sieltä pellolla. Otetaan noin. Sinne lähti mikki. Ekaa kerta ikinä kun lähti. Kukkuu. Hupsista keikkaa. Poikin niin. Hei hei. Vähän oli liikaa kulmaa siinä. Ihan liikaa meni vasemmalle. Noin. Kierros taputeltu hyvissä ajoin ennen ukkosmyrskyä alkua. Huomenna tosiaan mulla alkaa kierros 3:30 Fäätura-kortissa. Aika epävakaata säätä pitäisi olla viikonloppuna nyt, että tulee varmasti erikoisia sääolosuhteita tänne. Kaikennäköistä ukkosmyrskyä ja rankkaa sadetta muutenkin. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja nähdään ensi kerralla uudestaan. Ehkä jopa Norjan reissulta saattaa video tulla.